No niin. Otan tämmös vähän iltarupaattelua tähän. Maanantai, joku pitkä tiistai. Tiistai-ilta. Tässä vähän sekaisin muuten, niin tänne on tosiaan tapahtunut semmonen juttu, että niin, tämä on sitten ensimmäinen tupakka tälle päivälle, koko päivälle. Tässä on ollut niin paljon vaan sattumia nyt. Tämä on mulle sähkötupakkakin, mutta minä sitä äkkiä polttanut. Sulla on tämmöinen pari tupakkia oikeitakin päivässä polttu. Tämä on tänne ensimmäinen. No, ihan sama, mutta... Ja tänne niin... Rytmihäiriöitä rupesi tulemaan. Aika pahoja. Aika pahoja nyt, että ihan rupesi rummuttamaan, kun se rupesi kuin ompelukone käymään. Ja ihan piti heikos olos, piti ihan muahan mennä. Käytti polovillaan ja tuntui siinä, tuli semmoinen tunne, että nyt lähetti. Let's go. Mutta ei kuitenkaan, sitten sairaalaan meni ja sairaalankin meni, niin lepopulssi on saan pinnassa, oli lepopulssi siinä vaiheessa, vaikka se on taas saantunut. Niin ja minulla on lepopulssi normaalisti, niin se on 55-60 sillä välillä. 100 on lepopulssi siinä ja siinähän ne tutki kaikille näistä ja... Mutta se on siinä huono puoli, kun se on mennyt ohi, niin kato, sillähän en näkynyt sitä primsä mitään. Verenpainet on normaalit, kaikki vereet on, verensokerit, kaikki on ihan hyvät. Ja mutta huomenna ne rupeaa sitten tutkimaan, minä menen haen sairaalasta semmoisen laite, mikä laitetaan sitten, mitä laitetaan niitä, mitä lipuskeja ja lopuskeja, ja ruvetaan sillä. Se laite ottaa ylös ne kaikki rytmihäiriöt. Mulla on nyt viime päivinä aikoina nyt niin tässä päivinäkin niin ollut, mutta liian nyt on aika paha jo. Niin ruppee tutkimaan, että mistä se johtuu. Se laite kertoo sitten, että ne pystyy siitä kahtomaan, että minkälaista se on ja minkä tyyppistä se on muuta. Ja yksi ne on niinku semmonen eppäli, ne ottaa kanssa nuo kilipirahas. Kokket, verikokket, niin voi olla kilipirahasen tuo liikatoiminta. Mullahan käy proppa ihan pituu, välillä käy ihan helvetinmoisilla kierroksilla. Aineenvaihdunta, sehän lyö siinä just siinä liikatoiminnassa, niin aineenvaihdunta on kaksinkertainen sulattaa olla. Kusailla ramppo, mistä jatkuu. Kaikkea siinä on just semmosia tyypillisiä sanoa, että kun minä kerron sitä oireista, että ne on tyypillisiä just. Ja rytmihäiriöt kuuluu kansa siihen. Niin. Jospa se ruppaa se leviämään. On se kyllä niin vittumainen tunne, se on vittumaisen tunne, mikä minä tiedän tuon rytmihäiriin. Varsin nyt tänne, jo ennen ollut semmoisia lieviä, mutta nyt on... Se rupesi niin kovasti vittu rummuttamaan, että... Sääkä, ihan tuntuu, että nyt tuli lähtö vittu. En tiedä. Uaamulla pitää heti aikaisemmin, ei saa syyä eikä juo uaamulla mitään jo. Ne ottaa ne kilpirahaskokket ja näin. Emäntä kävi tänne sen talon kahtomassa, enhän minä nyt pysty, kun minähän makasin tuolla vittu sairaalassa saatana. Mutta se on kahtanut ihan lähipäivänä se leviää. Mutta me oltiin ensimmäistä, eli myös suoha, jos me haluuttaan se. Pari semmoista pikkujuttua mä katsotaan ja siellä on puolen hehtaari, puolitoista hehtaaria on se tontti. Tontin koko ja siellä on rantasaunat. Kolme huonetta, kolme makkuuhuonetta, olohuoneet, sisäsaunakki on, vuolukiviuunia, tavallinenkin uuni, semmoinen kaatakin erilaista uunia. Mulla on ihan pärjää niillä uunillakin, että siinä on mitkä on ne nykyiset ollut, ne on lämmitellyt pelkällä uudella sähkö. Joku sähkö ei mene ollenkaan mitään sähkölaskua hirveästi, kun ne on niillä pelkällä uunilla vetänyt. Ja samaan verran on vuokra kuin tässä 800 €. Elikkä ei se ole paha kuin kahteen miehen, se on 400 per nokka. Emänen kanssa maksetaan 400 per nokka, niin mieluummin minä semmoista maksan kuin omaa kotitalossa kuin tämmöistä pitun kerrostaloa räpyskästä. Ja siihen on sitten muuttu sitten vuoden vaan, jossa siinä joulun jälkeen. Siinä saa vähän aikaa valmistautua ja näin. Mutta se on sitten sen ajan murhe ja tuota. Eipä mulla tässä muuta.
tämä ihminen tähän päivään, mitä tässä on